En vähääkään kärsi yksinäisyydestä, en myöskään tunne itseäni yksinäiseksi, kirjoittaa Sörnäisten vankilassa istuva Suomen tasavallan entinen presidentti Risto Ryti kirjeessä vaimolleen Gerdalle. Presidentin sellissä on keltaisella vastamaalattu katto ja seinät. Sieltä löytyy rautasänky, seinäkaappi ja ulkopuolelta rautakaltereilla suojatun ikkunan edessä on työpöytä, jossa on kirjoituskone. Koppi on kohtuullisen tilava, mutta siellä on kylmä. Talviaamuisin pahimmillaan vain 9 astetta. Vangittu presidentti herää aamuisin 6 jälkeen, ruokaa saa 3 kertaa päivässä, mutta sen laatu on kyseenalaista. Suolakalasta tehdyssä kalakeitossa saattaa joskus olla matojakin. Jokaiselle vangille on varattu 300 kiloa perunoita vuodessa. Kerran 2 viikossa omaiset saa onneksi tuoda ruokapaketin. Entisellä presidentillä ei ole omaa vessaa, vaan yhteinen WC ja peseytymistilat on eteisessä, saunaan pääsee lauantaisin. Kun Risto Ryti 22. helmikuuta 1946 tuomittiin 10 vuodeksi kuritushuoneelle, Sörnäisten vankilan rekisterikorttiin kirjattiin vangitsemisen syyksi. Erittäin raskauttavien asianhaarojen vallitessa tapahtunut virka-aseman väärinkäyttäminen. Kortissa kysyttiin, tunnustaako vangittu rikoksensa, Ryti valitsi kohdan ei ja selvensi vapaaseen kohtaan. Valvonut pääministerinä ja tasavallan presidenttinä Suomen etua ja oikeutta ja puolustanut sen asemaa suvereenina valtiona. Risto Rytin oma tunto oli puhdas. Hän oli valinnut vaikeassa tilanteessa niukista vaihtoehdoista pienimmän pahan tien, estänyt sotilaallisen katastrofin ja maansa miehityksen. Vankilassa istuva Ryti jatkaa kirjeessään vaimolle näin. Rakastan sinua nyt vanhoilla päivilläni vieläkin enemmän kuin silloin, joskus kaukana menneisyydessä, kun menimme naimisiin. Yhteinen seikkailumme tässä realiteettien maailmassa on oikeastaan ollut hauska ja antoisa. Sisäisen kehityksemme kannalta, joka kumminkin on elämässä tärkeintä, olisimme tuskin itse osanneet järjestää sitä paremmin, vaikka olisimme ennalta saaneet määrätä kohtalomme. Morjes kaikki, tässä Ville. Edellisessä Suomen presidenttejä käsittelevän videosarjan videossa me hypättiin vähän ajassa eteenpäin ja puhuttiin rauhanmiehestä Martti Ahtisaaresta. Nyt me kuitenkin hypätään takaisin Suomen sotavuosiin ja käsitellään jatkosodan aikana presidenttinä toiminutta Risto Rytiä. Millainen oli hänen elämä ja ura? Jos sä et ole vielä kattonut talvisodan presidentistä Kyösti Kalliosta kertovaa videota, mä suosittelen ottamaan myös sen haltuun, ehkä jopa ennen tämän videon katsomista. Tämän videon myötä me ollaan muuten päästy tässä mun presidenttisarjassa puoleen väliin. Ensi vuonnahan on presidenttijuttujen kannalta oleellinen vuosi, kun Suomelle valitaan 13. presidentti. Mä ajattelin, että ehkä mä ensi vuoden aikana 2024 otan tavoitteeksi saattaa loppuun 12 presidentistä kertovat videot. Laitahan nyt siis myös tää mun tube-kanava tilauksia, jos sä et ole sitä vielä tehnyt, niin pysy tässä mielenkiintoisessa matkassa mukana. Risto Rytin elämää ja uraa sävyttää se, että hän oli melkoinen uraohjus. Hän pääsi suhteellisen nuorena toistuvasti tärkeisiin tehtäviin. Häntä onkin pidetty Suomen nuoren tasavallan vaikuttavimpana talouselämän ja politiikan varhaislahjakkuutena. Kun Suomessa käynnistyi talvisota ja Neuvostoliitto alkoi yllättäen moukaroida Suomea, asiansa tunteville ei ollut mikään yllätys, että valtion johto halusi pääministeriksi nimenomaan Risto Rytin. Historian lehdille Ryti jäi nimenomaan Suomen kriisiaikojen kylmähermoisena vastuunkantajana, joka neuvotteli Suomen talvisodan päättäneeseen Moskovan rauhansopimukseen ja joka johdettuaan Suomea vaikean jatkosodan halki uhrasi itsensä kansakunnan puolesta niin sanotulla Ryti-Ribbentrop-sopimuksella. Mutta ennen kuin me mennään näihin sotavuosiin, on syytä kysyä, mistä siihen tultiin. Risto Heikki Ryti syntyi Satakunnassa Huittisten Loiman kylässä 3. helmikuuta 1889. Hänen isänsä Karl Evert Ryti hallitsi Kokemäenjoen laaksossa yli 200 viljelyhehtaarin ja 50 lehmän suurtilaa.
Lapsiakin hänellä ja hänen vaimollaan Rytin äidillä Iida Vivakalla oli kiitettävästi. Risto oli 11-lapsisen perheen 4. lapsi. Riston vanhemmat oli maatilallisia, mutta myöskin hyvin sivistyneitä ja eteenpäin pyrkiviä aatteeltaan. Poliittinen toiminta oli läsnä perheessä alusta asti. Nuorsuomalaista poliittista kantaa edustavien vanhempien pojat osallistui jo 1900-luvun alussa aktiivisesti poliittiseen toimintaan. Risto itse oli enemmän kiinnostunut lukemisesta ja sivistyksen lisäämisestä kuin maatilan töistä. Hän oli perheen 8 pojasta ainoa, joka kirjoitti ylioppilaaksi. Risto Rytin työmoraalia kuvaa ehkä se, että koulussa hän ei halunnut olla ainoastaan hyvä, vaan kaikista paras. Perinteistä kansakoulua hän kävi vain lyhyen aikaa ja sai omaa yksityisopetusta kansanopiston johtaja maisteri Knaapiselta. Ylioppilaaksi hän kirjoitti Porin lyseosta 17-vuotiaana 1906. Päättötodistuksen keskiarvo oli 9,4. Stereotyyppisenä eristäytyvänä nörttinä Rytiä ei silti voi pitää, nimittäin hänen voimistelunumeronsa oli koko kouluajan 10 ja hän osallistui sosiaaliseen elämään kaveriporukoissa. Lukion jälkeen sama tahti jatkui. Risto Ryti eteni opinnoissaan nopeasti ja menestyksekkäästi. Heti samana syksynä ylioppilaaksi kirjoittamisen jälkeen hän aloitti opinnot lainopillisessa tiedekunnassa Helsingin Aleksanterin yliopistossa. Juristin ammattipätevyyden tarjoavan aikansa ylemmän oikeustutkinnon hän sai valmiiksi 3 vuodessa. Noihin aikoihin Suomessa oli alkanut Venäjän toinen sortokausi. Venäjä pyrki kaventamaan Suomen autonomiaa ja nuori juristi Risto Ryti päätti muuttaa takaisin Satakuntaan. Hän muutti aikansa vilkkaaseen kauppa- ja merenkulkukaupunkiin eli Raumalle. Raumalla Ryti aloitti menestyksekkään uransa juristina. Hän tapasi tuolla myös aikansa Suomen rikkaimman miehen Alfred Kordelinin. Rytistä tuli Kordelinin hyvä ystävä ja lakimies. Kordelin oli Rytin tärkein asiakas ja kun vuonna 1917 Kordelin murhattiin, nimenomaan Risto Ryti perusti testamentin ohjeiden mukaisesti Alfred Kordelinin säätiön, joka edelleen rahoittaa vuosittain suomalaista tiedettä ja taidetta. Juristihommien ohella Ryti myös täydensi omaa tutkintoa ja vuonna 1912 hän sai varatuomarin arvon. Näinä vuosina yksi Rytin läheisimmistä ystävistä oli Erik Serlachius, jonka kanssa hän lähti Englannin Oxfordiin opiskelemaan merioikeutta. Nämä opinnot kuitenkin keskeytyi silloin, kun ensimmäinen maailmansota alkoi. Ristolla ja Erikillä oli yhteinen asianajotoimisto Serlachius et Ryti. Tähän firmaan otettiin töihin konttoristiksi Erikin sisko Gerda Serlachius. Risto ja Gerda tulivat oikein hyvin toimeen, eikä mennyt kauaa, kun heidän ystävyytensä kehittyi rakkaudeksi. Vuonna 1916 he menivät naimisiin. Gerda oli muutama vuoden vanhempi kuin Risto. Hän oli kansainvälinen ihminen, hän oli työskennellyt Englannissa ja Saksassa. Gerda puhui 5 kieltä ja oli taitava pianisti. Koulutettu ja vastuuntuntoinen Gerda oli tärkeä tuki Risto Rytille myöhemmin vaikeissakin tilanteissa. Kansaan teki suuren vaikutuksen hänen lohduttavat radiopuheensa. Gerda ja Riston välinen rakkaus oli tosi syvää ja heidän keskinäinen luottamuksensa tosi vankka. Riston palavaa rakkautta Gerdaa kohtaan kuvaa hyvin se, mitä hän kirjoitti morsiammelleen ennen häitä. Sinä olet niin puhdas, niin hyvä, niin jalomielinen. Minä tunnen olevani sinun vaikutuksesi alainen ja sieluni puhdistuvan kuin tulessa. Risto Rytin perhe- ja uratausta huomioiden ei ole yllättävää, että hän myöhemmin lähti mukaan politiikkaan. Urakäänne tähän suuntaan tapahtui parin kriisin jälkeen. Kuten jo todettu, Rytin tärkein asiakas Kordelin murhattiin Mommilassa marraskuussa 1917, kun venäläiset madruusit vallankumouksen huumassa hyökkäsivät sinne. Kordelinin kaapannut joukkio joutui tulitaisteluun suojeluskuntalaisten kanssa, Rytin pariskunta pakeni läheiseen metsään. Tämän kohtauksen jälkeen Suomessa alkoi myös sisällissota vuonna 1918, mutta siihen Risto Ryti ei itse osallistunut, vaan piileskeli perheineen punaisten haltuunottamassa Helsingissä. Näiden kriisien jälkeen vuonna 1919 Risto Ryti asettui eduskuntavaaleissa ehdolle kansallisen edistyspuolueen riveissä. Hän pääsi vaaleissa läpi toisiksi nuorimpana. Rytin poliittinen esikuva ja oppi-isä oli K.J. Ståhlberg, josta tuli Suomen ensimmäinen presidentti.
prosenttia. Kansanedustajaksi valinnan jälkeen Ryti ja hänen puolueensa oli kovassa nosteessa. Lahjakas Ryti valittiin lakiovaliokunnan puheenjohtajaksi ja vaan 32-vuotiaana hänet nimitettiin Vennolan hallituksen valtiovarainministeriksi. Samassa pestissä Suomen valtion kirstun vartijana hän toimi myös Kyösti Kallion hallituksessa. Ministeriuralta historiaan onkin jäänyt Rytin toimet Suomen valtion talouden hoitajana. Monien arvioiden mukaan hän onnistui hyvin saamaan Suomen valtion tulo- ja menoarviokäytännön kuriin. Ei ollut siis mikään ihme, kun vaan 33-vuotiaana Risto Rytin nimitti Suomen Pankin pääjohtajaksi presidentti Ståhlberg. Valtiovarainministerinä ja Suomen Pankin pääjohtajana Rytin talousajattelu edusti klassista liberalismia. Suomalaisen Anders Chydeniuksen ajatuksia seuraten hän uskoi, että kaikenlainen valtion puuttuminen talouselämään on haitallista. Tavoitteena hänellä oli palauttaa markan arvon sitominen kultakantaan, mikä toteutuikin 1920-luvun lopulla. Tästä tosi jouduttiin jo pian luopumaan maailmanlaajuisen laman alettua 30-luvulle tultaessa. Tämä oli Rytin talouspolitiikka. Kova isku. Risto Rytin tiukka talouspolitiikka ei miellyttänyt kaikkia, vaan se herätti suurta kritiikkiä, etenkin niin sanottua kiinesiläistä talouspolitiikkaa kannattaneiden parissa. Tämän taloustieteen suuntauksen mukaan valtion pitäisi aktiivisemmin puuttua talouteen, jotta voimakkaiden talousmuutosten, kuten lamojen, haitallisia seurauksia kansalle voitaisiin vähentää. Ryti itse piti kuitenkin tärkeämpänä sitä, että Suomi saavuttaa luottamuksen kansainvälisillä rahamarkkinoilla ja Suomi houkuttelee ulkomaalaisia investointeja. Sen takia hänen johdollaan ulkomaalaisia velkoja lyhennettiin nopeasti. Jotta Suomi saadaan nostettua 30-luvun lamasta, ulkomaalaista vientiä piti lisätä. Siinä Ryti kyllä onnistuikin ja Suomessa pula-aika jäi montaa muuta maata lyhemmäksi. Vuonna 1939 sodan sytyttyä Suomi oli käytännössä velaton. Sitten sodan kynnyksellä Suomeen tarvittiin kylmähermoinen johtohahmo. Risto Ryti joutui palaamaan pankkimaailmasta poliittiseen johtoon. Kansalaiset, rauhaa rakastava kansamme, joka toista vuotta on jännittänyt kaikki voimansa äärimmilleen, rakentaakseen maansa jälleen kukoistukseen edellisen sodan jäljiltä, on taas joutunut raan hyökkäyksen kohteeksi. Jälleen kerran on sama vihollinen, joka runsaan puolen vuosituhannen kuluessa, lyhyin väliajoin, on yhteensä noin 100 vuotta, hävittäen, murskaten ja murhaten, käynyt sotia pientä kansaamme vastaan, tunkeutunut alueellemme, surmaten lentoasellaan rauhallisia kansalaisia, pääasiallisesti vanhuksia, naisia ja lapsia. Näin puhutteli kansaa radiossa presidentiksi noussut Risto Ryti jatkosodan puhkeamisen jälkeen 26. kesäkuuta 1941. Ennen presidenttiyttään Risto Ryti oli kutsuttu pääministerin tehtävään Suomen Pankin pääjohtajan tehtävästä talvisodan alettua. Ryti oli aluksi haluton lähtemään pääministerin tehtäviin, mutta talvisodan presidentti Kyösti Kallio oli suostutteleva ja vetosi miehen velvollisuuden tuntoon. Syynä sille, että juuri Ryti haluttiin tähän tehtävään on pidetty hänen stoalaista hermojen hallintaansa. Vaikeissakin hetkissä Rytillä oli hyvä harkintakyky, eikä hän kovassakaan paineessa menettänyt järkeänsä. Talvisodan aikana Kyösti Kallion tehtävä oli luoda kansaan puheillaan luottamusta ja kansallishenkeä, mutta käytännössä pääministeri Ryti joutui hoitamaan monia tehtäviä, presidentinkin tehtäviä Kallion sairastelun takia. Maaliskuussa 1940 Ryti johti neuvottelukuntaa, joka neuvotteli Moskovassa talvisodan päättäneen rauhansopimuksen. Hän allekirjoitti tämän rauhansopimuksen 13.3.1940, mikä teki Rytistä myös Moskovan silmissä rauhan pääministerin. Syksyllä 1940 Kyösti Kallio ilmoitti sitten olevansa pysyvästi estynyt hoitamaan presidentin tehtäviä sairauksiensa takia. Sotatilan takia tavanomaisia vaaleja ei voitu järjestää, joten uudella poikkeuslailla vuoden 1937 valitsijamiehet valitsi Kalliolle seuraajan. Pääministerinä kunnostautunut Ryti sai lähes kaikkien valitsijamiesten äänet ja samana päivänä kun Kyösti Kallio kuoli, Risto Rytistä tuli Suomen presidentti. Presidenttinä Rytille kelpasi hyvin se päätös, minkä Kyösti Kallio oli aiemmin tehnyt, eli hän oli luovuttanut puolustusvoimien ylipäällikköiden Mannerheimille.
Tämä tarkoittaa sitä, että Risto Ryti oli ainoa presidentti Suomen historiassa, joka ei ollut päivääkään puolustusvoimien ylipäällikkö. Talvisodan jälkeen Suomi ei saanut kovin kauan nauttia rauhasta, vaan jo kesällä 1941 Neuvostoliitto rikkoi välirauhan. Välirauhan aikana Suomi oli ulkopoliittisesti lähentynyt Natsi-Saksan kanssa. Suomi oli hakenut aseveljeydestä Saksan kanssa turvaa vaikeassa tilanteessa ja oli muun muassa sallinut Saksan joukkojen tulemisen Suomen maaperälle. Rytin ja Mannerheimin ratkaisu liittoutua Natsi-Saksan kanssa perustui sille oletukselle, että Saksa voisi päihittää sodassa Neuvostoliiton. Ja täytyy sanoa, että on kyllä hieman kylmäävää kuunnella tästä Rytin jatkosodan alun puheesta sitä kohtaa, jossa hän ylistää meidän liittolaistamme Hitleriä. Mahdollisuutemme selviytyä tästä toisesta puolustustaistelustamme menestyksellisesti ovat tällä kertaa vallan toisenlaiset kuin viimein, jolloin yksin seisoimme idän suuren jättiläisen puristuksessa. Suur-Saksan valtakunnan sotavoimat, nerokkaan johtajansa valtakunnan kansleri Hitlerin komennossa, käyvät rinnallamme menestyksellistä taistelua meille tuttuja Neuvostoliiton sotavoimia vastaan. Virallisesti Rytin ja Suomen linja oli kuitenkin se, että Suomi käy Saksan rinnalla erillissotaa. Meillä jatkosotaa ei siis haluttu nähdä Saksan tukemisena, vaan ensisijaisesti jatkona talvisodalle, taisteluna Neuvostoliittoa vastaan itsenäisyyden puolesta, jossa Saksa oli vain strateginen liittolainen. Kun Suomi taisteli Saksan kanssa operaatio Barbarossassa, Suomen yhteys siihen haluttiin nähdä rajallisena. Tosin myöhemmät historiantutkijat on kiistellyt siitä, missä määrin tämä niin sanottu erillissotateesi on todellisuutta kuvaava ja missä määrin se oli Suomen sotapropagandaa. Joka tapauksessa Risto Ryti oli valittu presidentiksi vaan Kallion loppukaudelle vuoteen 1943 asti, mutta sotatilassa valitsijamiehet kokoontui uudestaan tuon vuoden helmikuussa ja valitsi Rytin toiselle kokonaiselle kaudelle. Heinäkuussa 1943 Rytille ja Suomen sotajohdolle alkoi olla selvää, että Saksa on häviämässä toisen maailmansodan. Myöskin Neuvostoliiton Suomeen kohdistavan suurhyökkäyksen uhka alkoi olla aistittavissa. Vuonna 1943 muodostettiinkin uusi professori Edwin Linkomiehen johtama niin sanottu rauhanhallitus, joka oli edellistä hallitusta vähemmän saksalaismielinen ja joka aloitti valmistelut rauhan saamiseksi Neuvostoliiton kanssa. Osana näitä valmisteluja selviteltiin, että miten presidentti voisi tehdä pelkästään omassa nimissään sopimuksia, jotka ei sitoisi tämän seuraajaa tai Suomea. Sitten kesällä 1944 tämä suunnitelma konkreettisesti toteutui. Risto Ryti otti niin sanotusti luodin Suomen puolesta ja lähetti omalla allekirjoituksellaan Saksan ulkoministeri Ribbentropille kirjeen, jossa hän lupasi olla tekemättä Neuvostoliiton kanssa rauhaa ilman Saksan hyväksyntää. Meillä vallitsevan tulkinnan mukaan tämä lupaus oli Rytin henkilökohtainen lupaus, ei Suomen lupaus. Ryti sanoi tätä kirjettä allekirjoittaessaan, kun nyt allekirjoitan tämän sopimuksen, estän sotilaallisen katastrofin ja maamme miehityksen, niistä seuraisi kansallemme hirvittävä onnettomuus. Tämä sopimus myös rauhoitti Saksaa ja mahdollisti sen, että Saksa jatkoi sotilaallisen avun toimittamista Suomelle, joka taisteli Neuvostoliittoa vastaan. Kirjeen kirjoitettuaan Ryti sai ja vetäytyi sivuun. Suomi pärjäsi viimeisissä taisteluissa Neuvostoliittoa vastaan hyvin ja saavutti torjuntavoittoja. Kun sotilaallinen tilanne alkoi pikkuhiljaa tasaantua, Ryti kirjoitti kirjeen, jossa luopui presidenttiydestään. Hän perusteli tätä asiaa muun muassa terveydellisillä syillä. Mannerheimista tuli uusi presidentti ja häntä tämä Rytin kirjoittama kirje ei sitonut. Tämä tarkoitti siis sitä, että Suomi sai sovittua rauhasta Neuvostoliiton kanssa kysymättä mitään Saksalta, ja yhtenä ehtona tälle aselevolle oli suhteiden katkaiseminen Saksaan. Ja kuten me tiedetään, tämän seurauksena Suomessa käynnistyi vielä reilu puoli vuotta kestänyt Lapin sota, sillä saksalaisjoukot eivät olleet valmiita vetäytymään aseveljeyden pettäneestä Suomesta noin vain.
Luovuttuaan presidenttiydestä Risto Ryti palasi vielä Suomen Pankin johtotehtäviin ja aloitti toimet Suomessa talouden parantamiseksi. Hän halusi taistella tiukalla rahapolitiikalla inflaatiota vastaan. Kuitenkin syksyllä 1945 56-vuotiaan Risto Rytin ollessa kylpemässä Yrjönkadun uimahallissa valtiollisen poliisin miehet tulivat paikalle ja pidättivät hänet. Toisen maailmansodan voittajavaltioita Suomessa edustanut liittoutuneiden valvontakomissio oli velvoittanut, että Suomen pitää tuomita sotasyylliset, muuten Suomea voi suota jopa miehitys. Niinpä Suomessa käytiin sotasyyllisyysoikeudenkäynti, jossa Risto Ryti ja muutamat muut tuomittiin syyllisenä siihen, että he olivat vieneet Suomen sotaan Neuvostoliittoa vastaan. Vaikka Rytille määrättiin 10 vuotta kuritushuonetta, hän joutui kuitenkin istumaan kiven sisässä vaan 3 vuotta, koska toukokuussa 1949 presidentti Paasikivi armahti hänet. Paasikivi teki tämän siitäkin huolimatta, että Suomessa kommunistit ja Neuvostoliitossa lehdistö vastusti tätä päätöstä hanakasti. Valitettavasti vankilassa Rytin terveys oli kuitenkin jo alkanut rappeutua ja vapautuessaan hän oli aika väsynyt ja sairas mies. Ryti ei enää palannut julkisuuteen, vaan vetäytyi omaan kotiinsa Helsingin Kaivopuistoon. Hän aloitti viimeisenä vuosinaan muistelmien kirjoittamisen, mutta tämä urakka jäi kesken. Vaan kuukausia ennen kuolemaansa Helsingin yliopisto nimitti Risto Rytin kunniatohtoriksi. Hän ei kuitenkaan enää itse jaksanut mennä paikalle, vaan perhe edusti häntä. Risto Ryti kuoli lokakuussa 1956 67 vuoden iässä. Marraskuussa vietettiin hänen valtiollisia hautajaisiaan ja hänet haudattiin Helsingin Hietaniemen hautausmaalle. Omaisten pyynnöstä Rytin arkun äärellä muistopuheen piti hänen ystävänsä ja entinen avustajansa Lauri Puntila. Puheessaan arkun äärellä hän otti vahvasti kantaa Rytin saamaan sotarikostuomioon. Jos on rikos rakastaa isänmaata ja kansansa enemmän kuin omaa oikeutta elämään, Risto Rytin tuomitseminen on ollut oikein. Jos sitä pidetään hyveenä, on hänen kohdallaan tapahtunut oikeusmurha. Jos on erehdys tukahduttavissa olosuhteissa suojella jättiläispalon uhkaamaa kotia, Risto Rytin toiminnan tuomitseminen on oikeutettu. Jos taas ponnistelua pienenkin kansan itsenäisyyden säilyttämiseksi pidetään arvossa, Risto Ryti nousee suurten valtiomiestemme riviin. Alright, tässä tuli pieni tutkimusmatka maamme 5. presidentin jatkosodan aikana meitä luotsanneen Risto Rytin elämään ja uraan. Täytyy sanoa, että tästä aiheesta voisi puhua vaikka tuntikaupalla ja Risto Rytin aika ja jatkosodan aika on Suomessa jälkeenpäin ollut hyvin kiisteltyä aikaa. Tähän liittyisi myös monia mielenkiintoisia kriittisiä näkökulmia, mutta näin lyhyellä videolla on tietenkin mahdoton käydä kaikkea läpi. Mutta nyt olisi kiva kuulla tuolla videon kommenttikentässä, mitä ajatuksia ja fiiliksiä sulla heräs Risto Rytistä jatkosodasta. Mitä ajatuksia sulla on näistä aiheista? Käydään yhdessä rakentavaa keskustelua tuolla videon kommenttikentässä. Ja hei, jos sä tykkäsit tästä videosta, niin paina ihmisen peukkua pystyy ja mennään seuraavan videon parissa. Se on morjes.